mentiin Seinäjoki-reisin jälkeen tuonne Jyväskylään. Siellä se floppasi sitten ja sitten todettiin, että nyt ei ole kaikki kunnossa. Ja sitten kun ruvettiin seuraamaan niin kuin veriarvoja, niin sinne oli vaan joku semmoinen virus sitten talliin tullut, että niin se aiheutti meille sitten päävaivaa. Ja kun ei siinä sitten oikeastaan ollut mitään muuta tehtävissä kuin katsoa kelloa ja kalenteria, että koska saadaan hevoset terveeksi. Se 5-vuotiskausi meni sillä tavalla hukkaan. Laboratorion ja Leppävirran väliä on koskaan ajettu niin paljon yhteensäkään kuin ajettiin viime kesänä. Sitten että seurattiin niiden hevosten niin veriarvoja ja hemoglobinit oli niin alhaalla, että se näki, että aivan toivotonta, mutta pikkuhiljaa ne vaan sitten kaikki lähti siitä toipumaan. Muistaakseni 12 paikalta juoksi kolmanneksi silloin sitten ensimmäiseen starttiin. Se näki, että se on niin kuin tulossa ja ensimmäisen kerran sitten niin siihen viimeiseen vermostarttiin sitten niin laitettiinkin niin vähän lappuja hevoselle ja haluttiin testata, että miten se lähtee liikkeelle. Ja sehän niin kuin lähti kyllä, voisi sanoa, sillä lailla, aika raakasti liikkeelle siitä sitten, että se ei laskenut siitä kyllä ketään ohitse. Ja nyt kun se kutsu tuli, että niin se oli ansaittu kutsu. Tervemenoa Finlandiaan! Next Direction, Iikka Nurmonen! Onhan se tosi tärkeää, että on tämä Finlandia-kutsukin nyt niin kova juttu, että ainahan me tähdätään korkealle ja sitten kun siinä onnistutaan, niin on se ihan huikeeta. Kyllä se tärkeä hevonen on silleen, että se, kyllä se huomaa siinä, kun se välillä jää katsomaan hevosen perään tai jos se käy moikkaamassa hevosta, niin kyllä se niin näkee, että se siinä on miehen arvostus hevosta kohtaan aika korkea. No kyllä se sitä ensimmäisenä menee aamulla moikkaamaan, jos se tähän tulee ja on sisällä ja katsoo, että on kaikki tarhassa ok ja karsinassa ja muuta. Että kyllä, ja paikat pitää ajoa paikat niin hyvänä, että kyllä varmasti siinä näkyy niin eniten. Sehän oli niinku rakenteeltaan jo niinku selkeästi semmoinen hevonen, että niin siihen voi niinku luottaa, että siellä on aika hyvä tulevaisuus, jos se vaan sitten saa terveenä olla. Ja sitten se käyttäytyminen kun on ollut semmoinen, että se ei tee niinku mitään semmoista turhaa. Että se kyllä sitten aika pitkälti säästää sitä itseänsä sitten sinne radalle. Hirmu helppo ja kiltti hevonen se on muuten aina. Ja se on kotonakin se on tarhassa tosi leikkisä ja terävä treenissä, mutta kyllä sen aina huomaa, kun ravipaikalle mennään, että se tietää, että se terävöityy oikein. Että tietää, mitä ollaan tultu tekemään. No kotona Enska on semmoinen tosi lunkioloinen ja muuta, että kyllä se tietää, kun se lenkille lähtee, että mitä tekee siellä. Ja on aika seurallinen ja muuta ja karsinassa tarkkailee paljon ja tarhassa on tosi leikkisä, että kyllä leikkii menemään koko päivän tuolla. Ja kilpailijana niin on kyllä tosi kova päine, että tekee kyllä ihan varmasti kaikkensa, mihinkä sinä päivänä pystyy. Todennäköisesti se voittaa Redly Express, mutta kyllä mä uskon Next Directioniin. Se nimi täytyy saada sinne niin kuin ykköspallille.